Golf.tv, Helsingin Golf Clubi ja Tali. Ja tänään meillä on vieraana Kosti Kuronen, suomalaisen golfkenttäarkkitehtuuri, tuottelijain herrasmies. No mulla oli oikeastaan onnea semmoisena parhaassa iässä, eli semmoisena 40-vuotiaana golfarina. Mä tutustuin Brittein saarilla kolme insinööriöiden kanssa. Pelattiin monena vuonna siellä aina matspeliä ja pääsi, oli todella kokeneita golfareita ja pääsin siinä niin brittiläisen golfkulttuurin ja niin kuin siihen makuun. Semmoinen askeettinen komea kulttuuri. Ja sillä oli suuri vaikutus sille, eli mä pidän itseäni tommosen brittiläisenä koulukunnan edustajana enemmän kuin amerikkalaista ajattelutapaa. Mulle hyvin nopeasti rupesi selviämään se, että se on siitä reittikuvasta paljon kiinni se homma, että jos saa mielenkiintoisen ja kauniisti maisemaan istuvan reitistön syntymää, niin se oli se kaikkein tärkeintä ja me tehtiin hyvin pienillä budjeteilla. Eli mulle selvisi hyvin nopeasti, että se reittikuva on tärkeintä ja sitten vuosien, kun klubi rikastuu, niin se voi siitä sitten se laatuasiaa sitten ne kehittää eteenpäin. Ne oli sellaisia fiksuja, innokkaita ihmisiä, jotka halusivat Suomeen golfia. Ja mä olin itse golfullut ja rakastin tätä peliä. Ja mä halusin sitten auttaa, ja kun ne usein pyyti vaan, että teen nyt joku reittikuva ja kerro, mitä tähän saa ja onko tässä maissa mitä järkeä. Niin se vei vaan mukanaan. Ja sitten kun ei toimisto tykännyt tuollaisesta, mä sitten piisin kotona lyykelin kannella niitä vetelin, laitoin kiinni. Ja joskus meni yötä myöten, seisoin siellä, kun hain semmoista reittikuvaa, että ettei vaan joku hyvä asia olisi jäänyt huomaamatta. Ja kyllä me todella pienellä budjetilla saatiin tänne Suomeen semmoinen 340 hyvää kenttäleijauttia, jotka istuu kauniistolla maisemassa. Ja nyt jos sitten, kun ne rikastuu, jos klubit rikastuu, niistä voi mennä vaikka sen amerikkalaiseen laatutasoon. Mutta mä itse olen kyllä vähän brittiläisen hengen kannattaja. Ja golfin pitää pysyä aktiivisena, yksinkertaisena ja ettei se raha siinä ratkaise. Hyvin hoidettu golfkenttä kestää 40 000 kierrosta oikein hyvin ja semmoisia tässä on ajettukin. Mutta sitten usein itse jäsenistö jarruttaa pelejä päästäkseen aina kentälle kulunut aikaa ja muuta. Ja meillä on Suomessa on lyhyt kesä, joka on syynä siihen, että meillä on budjetit on pieniä. Ja tämä lyhyt kesä, niin tämmöiset Helsingin alueen hienot kentät, niin kyllä niitä pitäisi ajaa täysillä, jotta saataisiin golf kehittymään. Ja golfin tulevaisuus on junnuissa. Se, miten me kohdellaan junnuja, niin se ratkaisee, miten pitkälle Suomessa golf menee. Ja mä toivon, se on niin komea ulkoilmapeli, että mä toivon, että Suomesta tulisi golfhullumaa. Vähän samalla lailla kuin Irlanti ja noin, jossa se on tosiaan komeeta. En pani sitä erikoisesti niitä järjestykseen. Aina jossakin kentässä tuli joku paikka todella hieno, hyvin ja silloin alussa budjetit loppui usein kesken, että kun oli saatu metsäpohja valmiiksi, niin voisi pitää tehdä greenia, niin ei enää budjetissa ollut rahaa. Se oli jännittävää aikaa, voin vakuuttaa.
Pitäisi heti ensimmäinen ottaa se käsitellä sitä budjettia ja sanoa asiakkaille, että millä budjetilla saa minkinlaisen kentän. Se suunnitelmallisuus saisi olla. Ja sitten pitäisi olla ammattilaiset erikseen, olla siis greenin muotoilijat, osa oma ammattikuntansa, metsurit hoitaa sen metsähomman ja sitten maansiirtohommat. Mutta meillä ei yksinkertaisesti ollut, nämä ammattilaiset puuttu totaalisesti. Eli ja tänäkään päivänä tämä on liian pieni maa, ei me pystyisi Yhdysvaltain laatuluokkaa emme pysty koskaan. Eli pysytään vaan semmoisena askeettisena suomalaisena golfina ja sitten kun raha on, niin parannetaan budjetti viini toisessa perää. Ei siinä muuta. Mä oon ollut pennusta lähtien ulkoilma-ihminen ja mä heti täällä rupestaan läji vetämään mukaansa. No mä ensinkin mä luin kaikki mitä niklauksesta, niin mä juoksin ensinkin katsomassa Ryder Cupia ja kaikkia tuollaisia, miten ne pelasivat ja seurasin. Olin oikein semmoinen maanvaiva noiden reissillä, kattelin kun ammattilaiset harjoitteli ja sitten koitin sitä mielikuvaa harjoittelulla ja hakea sitä rytmiä, millä ne pelaa noin. Ja mä huomasin, ja sit ensimmäinen oivallisuus, että mä huomasin, että kysymys on, ei se olekaan pallon lyömistä, vaan se on swingi. Sä pyörität swingaamalla, koska mä katoin yhtä naishuippua. Se on käsittämätöntä, miten pehmeä pienellä voimalla se sai sen pallon lähteä niin kauniisti. Ja sitten se alkoi pikkuhiljaa selvitä, että tämähän on tekniikkalaji, että tämä on pallolahjakkuuksien laji sillä lailla, että se tässä, tämä peli on siis niin monipuolinen ja siinä eteenpäin päästäkseen, niin siinä on pitkä tie kyllä. Että se pitäisi oikeastaan pentun aloittaa, koska pentu ei tämmöisiä asioita tarvitse ajatella. Siellä on oikein paljon kiitoksia Kosti Kuronen näistä tästä haastattelusta ja hyvää jatkoa ja vilkkaita lenkkejä Raffin kanssa. Kiitos.